päivää. Päivää, herrat. Minun nimi on Dexel. Ja tämä mun toisen kaverin nimi on... Eikö mun nimi on Dexek. Ja ton nimi on Dexel vissiinkin. Niin. Tänään meillä olisi tarkoituksena näyttää teille joku hieno video. Mä en tiedä, mitä me sitten tehdään. Mutta mä taidan tietää. Tää saattaa kestää vähän aika kauan. Ei tähän mä jään taloa. Tästä vähän välkkyy. Okei, täällä alkaa ihan hirveästi. Mutta ei se haittaa. No kyllä se teitä katsoja saattaa haitata. No. Miksi mä aloitin X:stä? No. Ei se haittaa. Kyllä tää Xkin käy tähän. Oho. Ja sit saattaa olla vähän feilejä. Koska tää lagittaa. No mä sit sanon kun tää on valmis. Tai mä otan teistä sit mukaan. Tällainen sit kaikkien kaikesta tuli, että... No perus. Perus jaskaleja. Kyllä. Perus. Tosta kannui sivillä. Joo. Ja tilatkaa mut ja tykätkää jos tykkäsitte. Ja lisätkää suosikkeihin jos oikein paljon tykkäsitte. Se on sit moro.